Ja oikein hyvää sunnuntai-iltapäivää kaikki Kainuun Sanomien tilaajat. Tervetuloa tänne Hiukan stadionille Sotkamoon seuraamaan B-poikien Superpesiksen harjoitusotteluta. Kohta on alkamassa Sotkamon Jymy ja Manse PP:n Tampereen poikien välinen harjoitusottelu. Tämän päivän keli on eiliseen nähden, sanotaanko, vuoden aikaan tutumpi. Eilenhän saimme nauttia oikein mukavasta kevätkelistä. Aurinkokin pilkahteli suorastaan, paistoi kirkkaasti välillä ja oli tyyni vuoden aikaan nähden lämmin ulkoilukeli. Tänään sitten olemme saaneet sitä normaalia keliä, on tullut räntää ihan urakalla. Nyt onneksi ei sada ja toivottavasti sää pysyy tämän kaltaisena, niin saadaan tämä peli pelattua asianmukaisesti läpi. Kokoonpanoihin on tullut muutoksia ainakin Sotkamon joukkueeseen varsin merkittävästi. Katsotaan tuo Tampereen kokoonpano vaikka nyt tähän alkuun ensiksi. Ja se näyttää tällaiselta. Siellä numerolla 1 on Teemu Koskela, ykkösvahti. Numero 2 on Aaro Sipilä, kakkoskoppari. Numerolla 3 Samu Hakanen, kakkospolttaja. Numerolla 4 Matias Paananen, kakkosvahti. Numerolla 5 Roope Rintala, joka lukkaroi. Numerolla 6 Tiitus Tuuli, kolmosvahti. Numerolla 7 Niko Vesanko, kolmoskoppari. Numerolla 8 Perttu Niskanen, kolmospolttaja. Numerolla 9 Joakim Tuuli, sieppari. Ja sitten jokereissa numerolla 10 Valtteri Virtanen ainakin eilisestä pelistä uutena miehenä. Tähän peliin tulee numerolla 11 Vili Huitti ja numero 12 Eetu Heini Luoma. Ja peliä johtaa Turo Lauttamus. Ja katsotaanpa sitten Sotkamon kokoonpano tämän päivän peliin. Numerolla 1 on Joona Kinnunen, kuten eilenkin, kakkoskoppari. Numerolla 2 Atte Kuosmanen, kolmos polttaja. Ja numerolla 3 Iivari Vihanto, kolmos koppari. Kärki on ainakin eilisen kaltainen. Sitten on muutoksia. Numerolla 4 Jere Heikkinen, kakkosvahti. Numerolla 5 Kasperi Vehkao, joka lukkaroi tänään. Aapo Komulainen on lepovuorossa. Ja numerolla 6 Samuel Huotari, kakkospolttaja. Numerolla 7 Eero Heikkinen, sieppari. Numerolla 8 Lenni Kankkunen, kolmosvahti. Numerolla 9 Petteri Timonen, ykkösvahti. Ja jokeriosasto numero 10 Aapo Korhonen, numero 11 Juuso Quick ja numero 12 Konsta Karjalainen. Peliä johtaa Petri Lindsberg. Näin, eilenhän joukkueet kohtasivat, silloin Jymyllä oli sanotaanko vahvistuksiakin mukana, eli varusmiespalvelustaan suorittavat Kalle Kuosmanen ja Aatu Saastamoinen olivat Jymyrivissä ja lukkaroinnin hoiti Aapo Komulainen varsin vakuuttavaan tyyliin. Katselin tuossa tilastoja, että Aapo Komulainen 9 lyötyä, 2 tuotua, 13 kärkilyöntiä ja 87% työskentely siellä. Atte Kuosmanen 100%, samoin Kalle Kuosmanen ja Aatu Saastamoinenkin. Mutta se peli oli eilinen peli. Tänään on tämä peli ja lähdetään sitä peliä nyt katselemaan. Jos vaan täällä onkin poja. Seuraamaan tätä peliä, tämän pelin tuomaroinneista vastaa sitten hetkinen vaan, kun minä löydän sen. Näyttäisi olevan niin, että pelituomarina on Tuikan Niko. Syötönvalvojana on Juuso Hyvönen. Ja Manse aloittaa sisältä tämän ensimmäisen vuoroparin. Ja siellä numero 1 Teemu Koskela mailan varressa. Ja vapaa taipaleen turvin Koskela kentälle lyömään numero 2 Aaro Sipilä.
lyönti on etulaiton. Ja toisellaan Sipilä lyö tuonne kolmoskopparille, kolmosvahdille, anteeksi. Viimeisen varaan jää tämä. Tuo syöttö on väärä, matala. Ja tämä oli viimeinen lyönti, onkin hyvä tuonne kakkosjatkeelle väliin, putoaa pallo näin etupesä täynnä ja lyömään numero 11 Vili Huitti. Huitin ensimmäinen sinne väliin putoaa, mutta merkki ei ole päällä eikä etenemisiä tapahdu. Käskellä nyt menee kolmoskopparille, mutta koppari ei lähde polttamaan näin pesät täyteen. Ja syntyvän ajo lähtöön lyömään numero 3 Samu Hakanen. Merkki on päällä. Ensimmäisellä tullaan. Ja niin se pallo pomppii siinä ulkopelaajan räpylässä, Heikkisen räpylässä, että Manselle ensimmäinen juoksu. Tuojana Teemu Koskela ja lyöjänä Samu Hakanen. Ja Samu rauhoittaa, nostaa palloa korkeuksiin. Se pudotetaan. Pesät täynnä ja ajolähtötilanne jatkuu. Nyt sitä purkamaan numerolla 4 Matias Paananen. Ensimmäinen vapaa lyönti ei ole merkattu. Toisella on merkki päällä. Ja nyt tuossa pallossa Heikkinen on hyvin mukana, mutta pallo pomppaa ikävästi vehkaajan räpylän yli ja näin tuosta tilanteesta Manselle toinen juoksu. Ja takavaihdot saadaan aikaiseksi ja Paananenkin itse kentälle. Näin ajolähtötilanne jatkuu lyömään numerolla 5 Roope Rintala. Ensimmäisellä ei ole merkki päällä. Toisellakaan ei ole merkki päällä. Väärää ei ole alla. Ja nyt tullaan kovaa. Tämä antaa tuonne Iivari Vihannalle kopiksi. Ja Iivari vielä polttaa kolmoselta. Ottaa takapallon. Kenttä tyhjenee haavoihin. Mutta hienosti sai Manse tuossa pelinsä käyntiin. Ja tosiaan tehtaili nyt jo 2 juoksua. Varsin mainio alku tamperelaisille. Nyt lyömässä numerolla 12 Eetu Heiniluoma. Ja hienosti Heiniluoma järjestelee itsensä kentälle etenemään. Häntä eteenpäin saattelemaan numerolla 6 Tiitus Tuuli. Hienosti laittaa Tiitus näpiä tuohon kakkosrajaan. Aivan ei ehdi Heiniluoma tuota pesäväliä taittamaan ja näin hänestä toinen ristitaululle. Tuuli ei kuitenkaan mennyt tuolla kentälle, mutta menee nyt sitten tällä vapaa-taipaleella ja lyömään numerolla 7 Niko Vesanko. Kovaa lyö Vesanko. Siinä pallossa on Samuel Huotari hienosti mukana ja näin tekee tuulesta kolmannen palon. Näin on Manse käyttänyt ensimmäisen sisävuorossa ja varsin tehokkaasti johtaa ottelua 0-2. Ja Sotkamon lyönnit
aloittaa Joona Kinnunen numerolla 1. Ja hyvän näköinen tuo Joonan pystäri tuonne kakkospuolelle väliin. Sillä mies etenemään, lyömään numero 2 Atte Kuosman. Atte ja Joonahan tulivat takaisin Sotkamoon tälle kaudelle. Ovat tuossa miesten superinkin ringissä ja tietysti P-ikäisenä poikina tässä poikien super. Pesisjoukkuessa myöskin kantavassa roolissa. Oliko se niin, että Kärsämäen ja Hapiksen kasvattaja ovat Joona ja Atte? Oliko se Aapo näin? Että Haapajärveltä ja Kärsämäeltä, kun ne ovat Joona ja Atte. Ja hieno on tuo Atten lyönti. Ja näin pojat kiertävät kenttää. Joona on Haapajärven mies kasvattaja ja nyt jo kolmosella ja Kärsämäen kasvatti Atte Kuosmanen kakkosella. Ja nyt sitten Sotkamon kasvatti Ivari Vihanto numerolla 3. Lyönti näin pesät täyteen ja syntymään juhlittöön sitä purkamaan numerolla 4 Jere Heikkinen. Jere ensimmäisellä vapaa lyönnillä tuonne kolmospuolelle. Se näkee koppari kopiksi, se olisi ollut aavistuksen leveä. Taikuri Heikkiseltä olemme tottuneet näkemään sellaista kumuraa välilyöntiä, merkattua lyöntiä. Nyt on merkki päällä, pistää hidastetun tähän ykköspuolelle ja siinä harvillisesti ulkopelaaja vielä heittää lukkarista ohi. Näin harhaheiton turvi Joona Kinnunen tulee kotiin ja tuo jymylle avauslyönnin, avausjuoksu. Tilanteessa taisi lukkari hieman itseään loukata. Siinä lukkari loukkaantui. Tilalle vaihdetaan Eetu Heiniluoma jokeripaidasta ja Matias Paananen siirtyy syöttämään. Selvä. Kiitoksia tästä tiedosta. Ja Matias Paananen siirtyy lukkarin tontille ja Eetu Heiniluoma tulee sitten Matiaksen tilalle. Kakkosvahtina pelasi Matias aikaisemmin ja jokeripaidasta Heiniluoma siihen rooliin. Ja nyt tilanteesta siis Jymylle avausjuoksu. Tuojana Joona Kinnunen ja senhän löi Jere Heikkinen. Nyt on Kasperi Vehkao ja tätä uutta ajolähtötilannetta purkamassa. Syöttö on väärä. Merkki on päällä. Aavistuksen oli kakkospuolelta leveä tuo Kasperin kääntö. Ja nyt tullaan. Ja tämäkin lyönti. Viimeinenkin on valitettavasti etulaiton ja näin Kasperista ensimmäinen palo. Ajolähtötilanne jatkuu ja nyt lyömässä numero 6 Samuel Huotari. Ensimmäisellä on merkki päällä. Ja nyt tullaan kova ja tuulen nopea. Atte Kuosmanen tuo jymyille toisen juoksun.
ja takavaihdotkin onnistutaan saamaan aikaan näin ollen. Siellä Ivari Vihanto kolmosella ja Jere Heikkinen kakkosella. Noelle, jotka on lyöntäjään. Tuo syöttö on oikein. Ja Samuel nostaa viimeisellä koppia, se pudotetaan. Näin ajolähtötilanne jatkuu ja sitä purkamaan Aapo Korhonen. Jokeri paita numero 10. Tällä lyönnillä ei ole merkki päällä. Vapaa lyönti kopparille kopiksi. Tälläkään lyönnillä ei ole merkki päällä. Antaa kolmoskopparille kopiksi. Ja näin ollen viimeisen varaan jää. Yksi risti on taululla, ei väärä alla. Matalan laittaa lukkari siihen, pallo pomppii pomppimistaan. Ja kotiin Vihanto tuo yhden juoksun. Ja maan se tekee sitten huotarista kakkoselle takapalon. Näin Sotkamo siirtyy 3-2 johtoon. Ja toinen risti naululle, mutta Heikkinen on siellä kolmosella ja Korhonen sitten itse ykkösellä lyömässä. Numerolla 7 Eero Heikkinen. Ja Heikkinen nostaa koppia, nyt rauhoitetaan peliä. Tuo pallo tulee kuitenkin kenttään, näin ollen pesät täyteen. Ja tätä syntyvää ajolähtöä purkamaan numerolla 12 Konsta Karjalainen. Ja Konsta Karjalainenhan on Oulun Lipon kasvattaja. Syöttö on väärä. Kopiksi. Ja viimeinen lyönti. Yksi lyönti on vielä Konsta Karjalaisella, kaksi ristiä taululla, väärä alla. Ja nyt tullaan. Lyö Konsta maalyöntiä. Oi oi, olipas lähellä. Tuo polttoheitto tuonne kakkoselle onnistuu kuitenkin. Nämä ovat juuri näitä tilanteita, missä pitää olla huolellinen ja tarkka, että kun lähdetään tuommoista varmasta tilanteesta pientä paloa tekemään, niin kuin nyt Mansen pojat tekivät, että heitetään se pallo huolella sinne pesään. No näin, siitä onnistuttiin kolmas pallo tekemään Mansen toimesta ja näin on ensimmäinen vuoropari pelattu. Ja Mansen lyönnit aloittaa numero 7 Niko Vesanko. Nostaa koppia, se otetaan pois, näin hänestä haavat ykköselle. Ja lyömään numerolla 8 Perttu Niskanen. Niskasen ensimmäinen kolmospuolelta leveäksi. Väärä huuto oli kuuluva, mutta Niskanen lyö pallon tuonne huotarille kopiksi. Haavoittuu ykköselle ja lyömään numerolla 9 Joakim Tuuli. Nyt osuu Joakim tällä koppilyönnillä. Ja se koppi pudotetaan. Näin hän etenemään. Ja lyömään Valtteri Virtanen jokeripaidassa. Valtterihan on opiskellut viime vuoden täällä Sotkamossa urheilulukiossa ja ollut myös mukana Sotkamon Jymyn P-poikien harjoituksissa. Hyvin lyö Valtteri aivan tuonne kolmosrajan tuntumaan, mutta aavistuksen leveäksi menee tuo
lyönti. Ja kiinnitänpä huomiota, että kolmos tuomari on vaihtunut. Siellä on Komulaisen pariskunta tehnyt vaihdon ja Elisa on ottanut tuon laikan Janilta. Ihan hyvin se Janikin siinä hommassa minusta pärjäsi, mutta näin. Ja vapaataipaleen turvin Mansen kärki kentälle. Teemu Koskelo siis etenee ja häntä eteenpäin saattelee numerolla 2 Aaro Sipilä. Aaro pistää tuohon kakkosrajaan pienen sievän ja sen verran tuossa kestää tuossa polttoheitossa, että kärki on kakkosella. Sipilä itse ykkösellä ja nyt lyömässä numerolla 11 Vili Huitti. Huitti lyö hienon lyönnin tuonne kakkosjatkeelle. Siinä on erinomaisesti Samuel Huotari mukana. Ei aivan ehdi siihen räpylään kiinniottoon, mutta hidastaa kuitenkin pallon vauhtia sen verran, että siitä ei läpilyöntiä tule. Huitti lyö toisen lyönnin sinne kolmospuolelle kopiksi. Ja yksi lyönti on vielä Huitilla. Varsin mainiota lyöntejä lyö Huitti. Sen lyönnin kuitenkin hakee Ivari Vihanto erinomaisesti kopiksi ja näin kenttä tyhjenee haavoihin. Ja tyhjälle kentälle pyrkii numero 3 Samu Hakanen. Hakasen ensimmäinen pystäri Huotarille kopiksi. Toinen tippuu Huotarin räpylästä kenttään ja näin eteniä pesälle. Tätä eteenpäin saattelemaan nyt sitten numero 4, eli Eetu Heiniluoma. Ei kun korjaa Matias Paananen. Puolelle. Syöttö on väärä. Ja nyt menee suoraan kakkospesään näin sieltä palo kakkoselta. Ja niinkö siinä kävi, että 2 paloa siitä tilanteesta syntyi. Eikö se tullut 2 paloa? Kyllä. Eli kakkoselle ja ykköselle palot näin 2 ristiä siitä tilanteesta. Ja nyt vapaataipaleen turvin sitten numero 5 etenemään Roope Rintala. Ja kun Roope Rintalahan vaihdettiin, eli Eetu Heiniluoma on nyt kyseessä numero 5. Ja lyömässä on Tiitus Tuuli, joka on vienyt Heiniluomaa jo kakkoselle. Jaha. Siihen pitää tuolla laittomalla palata. Ja tämä lyönti menee Atte Kuosmaselle suoraan ja näin on helppo työ Jymyn tehdä tuo kolmas palo kakkospesään Heiniluomasta. Näin on vaan se käyttänyt 2 sisävuoroa. Ja Sotkamon lyönnit jäivät numero 8, Lenni Kankkunen. Ja yksi lyönti on vielä Lennillä tähän tilanteeseen. Nostaa koppia. Se Manselle kelpaa ja näin hänestä haavat ykkösellä. Lyömään numerolla 9 Petteri Timonen. Petteri.
Petteri nostaa koppia varmasti. Sen Manse myös ottaa. Näin Petteristä haavat. Ja Sotkamon kärki. Numero 1 Joona Kinnunen lyömässä. Tämä Joona Pystäri kantaa tuonne kopparien väliin aika rohkeastikin. Kakkoskopparisen hyvin kyllä nappaa kopiksi. Ei siitä sen enempää, mutta oli vähän sen näköinen tilanne, että se olisi voinut pallo siitä karatakin maisemaan. Ja silloin luulen, että Joona olisi kentän kiertänyt. Nyt tällä lyödellä kuitenkin tuosta pelaajan räpylän kautta pallo pomppii tuonne takakentälle ja Joona etenemään häntä eteenpäin. Saattelee Atte Kuosmanen. Katsotaan, miten käy. Harhaheitto syntyi tuossa. Mutta olisi Joona nippanappa ehkä kerennytkin. Etupesä täynnä. Ja lyömässä nuorilla 3 Ivari Vihanto. Pistää pallon pienen tuohon ykkösrajalle ja koukkunäpin ja näin takavahdot aikaiseksi. Ja sitten tuossa tilanteessa Ivari Kielä käyttää tilaisuuden hyväksi, kun ykköspesä oli tyhjänä, niin täytti sen ja näin on pesät täynnä ja syntyvään ajolähtöön lyömään numerolla 4 Jere Heikkinen. Meidän ensimmäinen sinne ottolinjaan. Kakkospolttajalle. Ja toinen meneekin sitten jo paremmin tuon keskelle. Sitä ei ole kuitenkaan merkattu tuota lyöntiä eikä maillakaan pudonnut. Näin ollen Joona Kinnunen odottaa edelleen kotiin kutsua. Nyt on yksi lyönti jäljellä, ei väärää alla. Ja nyt tullaan pienen tuppinäpin laittaa tuohon kenttään. Ja vaikka tuulen nopea eteni ja siellä olikin kotiin tulossa, niin Manse onnistuu polttamaan Kinnusen, eikä siitä tilanteesta synny lisäjuoksu. Ja ajolähtö kuitenkin jatkuu ja Kasperi Vehkaoja numero 5 on lyömässä. Ja nyt on merkki päällä. Sieltä Kuosmanen irtoaa, mutta ehdi kotipesään. Näin toinen risti taululle. Ivari Vihanto kuitenkin onnistuu tuon takavainon tekemään tuossa tilanteessa ja näin on. Kapu nostaa viimeisellä koppia. Se otetaan se koppi pois näin. Heikkinen ja Vehkaoja haavoittuvat. Vihanto on kolmosella ja lyömään numerolla 6 Samuel Huotari. Kahden pallon tilanteessa. Otetaan, hyvän näköinen on tuo Huotarin lyönti ja sillä irtoaa Vihanto. Ja niinhän siinä käy, että Vihanto tuo Sotkamolle 4. juoksu. Lyöjänä Samuel Huotari, 14V. Ja tuojana Ivari Vihanto, 17V. Ja hyvännäköinen oli tuokin lyönti. Tippuu siihen kopparin jalkoihin, mutta hienosti varmistaa kakkoskoppari. Kukas tämä kakkoskoppari on? Katsotaanpas ihan nimeltä. Aaro Sipilä todella hienosti varmisti tuon tilanteen. Näin ei siitä sen enempää. Ja lyömässä on Eero Heikkinen numero 7. Hyvän näköinen on tuo Eeron lyönti. Se tippuu siihen kolmoskopparin eteen. Taas on hyvin kakkoskoppari mukana, mutta nyt pomppii pallo tuonne tartanille asti. Pojat eivät kuitenkaan uskalla lähteä juoksemaan. Ja näin varmasti pelaa. Takapesät on täynnä kahden pallon tilanteessa. Ja nyt se vaihto otetaan tämän harhaheiton turvin. Huotari kolmoselle, Heikkinen kakkoselle. Ja lyömään numerolla 10 Aapo Korhonen.
Kaukosen ensimmäinen kolmospuolelta leveäksi. Ja Koronen nostaa pallon korkeuksiin. Tuo koppi otetaan pois. Näin hänestä haavat. Ja nyt lyömään numerolla 11 Juuso Quick. Juuso lyö kakkospuolelle. Se otetaan kopiksi. Siinä ei kuitenkaan ollut etenijöitä irti. Ei siitä sen dramaattisempaa. Sen nostaa Juuso tuonne kolmospuolelle. Se putoaa väliin ja pomppaa vielä kopparin ylikin. Harmillisesti nyt irtosi tuulennopea Samuel Huotari. Ja niin siinä käy, että Samuel tuo Sotkamolle viidennen juoksun ja taas on meillä lyöjiä. Hienoa. Lyöjänä Juuso Quick, tuojana Samuel Huotari. Ei mikään huono vuoro taaskaan nuorelle miehelle. Yksi lyöty juoksu ja yksi tuotu. Ei sitä oikeastaan paljon enempää voi pyytää. Kään. Ja Quick ykkösellä. Heikkinen kakkosella ja lyömässä numero 8 Lenni Kankkunen. Tämä syöttö on väärä. Näköinen on tuo Lennin lyönti, sinne kakkospolttajalle menee, joka heittää harha heitto ja nippanappa olisi varmaan Juuso sinne kerennytkin, näin on pesät täynnä ja syntyvää ajolähtöä purkamaan numero 12 Konsta Karjalainen kahden palon tilanteessa. Kakkoskoppari on kuitenkin hyvin mukana. Näin se kopiksi. Syöttö on väärä. Siihen ei kuitenkaan irtoa. Nyt on merkki päällä ja hyvän näköinen on tuo Konstan lyönti, mutta loistavasti on kakkoskoppari jälleen siinä pallossa mukana. Aaro Sipilä kyllä ansaitsee nyt kehuja ja aplodeja näistä ulkopelisuorituksista. Kenttä siis tyhjeni haavoihin ja nyt tyhjälle kentälle pyrkii Petteri Timonen, jonka lyönti on aivan tuolla takarajalla. Se on sisällä, mutta siinä on jälleen kerran hyvin Aaro Sipilä mukana ja näin ei pallo karkaa tuonne mainosaittojen luokse. Siitähän olisi Petteri mielellään kiertänyt kyllä koko kentän. Ja tähän Joona Kinnusen kopinnostoon. Timonen haavoittuu kakkoselle. Ja mitähän Jymy tekee? Kaksi paloa tässä on alla ja kärki on nyt kentälle pyrkimässä. Ja niin, siinä käy, että Joona Kinnunen selvittää itsensä ykköselle Mansen ulkokentän avustuksella ja lyömään numero 2 Antti Kuosmanen. Syöttö on väärä. Siitä nyt sirvahtaa tuo Kuosmasen lyönti ulkopelaajan räpylästä ja näin Kinnunen kakkoselle. Ja hienosti nyt puhkaisee kentän. Olipas siinä hyvin kyllä mukana tuo ulkopelaaja. Sai aivan hilikulla oli, etteikö pallo olisi
seuraavan kerran haettu tuolta teräsasennus Mankisen kyltin alta. Tällä lyönnillä kuitenkin ykkös-kolmos tilanteessa lyömään numero 3 Ivari Vihanto. Ivari hakee tuolta kolmospuolelta ensimmäisellä lyönnillä tyhjää paikkaa. Leveäksi menee tämä lyönti. Toisella nostaa juuri palloa korkeuksiin. Sekin menee laittomaksi. Puoli metriä laittomaksi, eli viimeisen varaan tämä jää. Tässä on tuttua Linsbergia kahden palon tilanteessa, niin yksi lyönti yritetään ja sitten nostetaan koppia, että eivät ainakaan tämä ei jää sitten tämä lyöntivuoro tähän alkuun. Hilkulla se oli, siellä Joona Kinnunen on kolmosella ja nyt kotiutusta yrittää numerolla 4 Jere Heikkinen. Ja hieno on tämä Heikkisen lyönti, mutta kakkospuolelta aavistuksen leveäksi menee. Jeren ensimmäinen lyönti. Sitten laitetaan takaa keskeltä. Ui oi, siinä meni koskemaan tuo koppari tuohon pitkäksi menneeseen palloon. Harmikseen ei ottanut sitä kiinni, vaan koski siihen ja näin. Näin siitä tuli laillinen lyönti ja näin tällä lyönnillä Joona Kinnunen tuo Sotkamolle 6. juoksu. Se on sen kannalta harmillinen homma. Että. Ja Heikkinen nyt kakkosella ja lyömässä Vehkaoja, joka itse ykköselle ja lyömässä numerolla 6 Samuel Huotari. Samuel tähän sisävuoroon jo tuonut. Hän lyönyt 1 ja tuonut 1. Ja hieno on tuo sijoitus tuonne kakkospuolelle. Tuulennopea Heikkinen ei kuitenkaan käytä tätä lyöntiä hyväkseen. Odottaa vielä vähän parempaa. Ja hyvähän se on tämä Samuelin seuraavakin lyönti sinne kakkoskopparin eteen ja näin Heikkinen kolmosella. Vehkaoja vielä ykkösellä ja yksi lyönti on nuorella Samuelilla käytettävänä. Varmasti ja nöyrästi nostaa mies koppia. Koppi pudotetaan. Näin on pesät täynnä ja syntyvään ajolähtöä purkamaan nyt numerolla 7 Eero Heikkinen. Sen pystäri sinne kolmoskopparille kopiksi. Toinen kolmos polttajalle kopiksi. Ja yksi lyönti on nyt jäljellä. Kakkospuolelle lyö. Hyvän näköinen on, mutta hienosti on siinä Sipilä mukana. Ja näin kenttä tyhjenee haavoihin. Siinä heittotilanteessa. Ja näin. Lyöjät loppuivat Sotkamolta. Pari kierrosta siinä kiiritettiin. Juoksujakin Sotkamo onnistui sen 3 tekemään ja johtaa nyt peliä juoksuin 2-6. Ja Mansen lyönnit aloittaa numero 7 Niko Vesanko. Ja Vesankon ensimmäinen pomppii siellä hyvin tuolta. Karkaa sieltä Jere Heikkiseltä niin, että Vesanko sillä kentälle. Ja lyömään Perttu Niskanen. Pistää palloa korkeuksiin. Tuo kopinnosto pudotetaan.
Ja näin on etupesät täynnä. Lyömään numero 9 Joakim Tuuli. Syöttö on väärä. No niin. Ja kovaa sinne kakkospuolelle. Nähdään. Ja kyllä siinä näin käy, että Jyme onnistuu nyt polttamaan molemmat etenijät ensin kakkoselle ja sitten Jere Heikkisen käsi puhuu ja myöskin Vesanko palaa tuonne kolmoselle kaksi ristiä. Ja niin siinä käy, että myös Tuuli palaa tuohon ykköselle. Ja tämä oli kovin nopea. Jaha, tämä vaikuttaa siltä, että pojat ovat päättäneet, että näin koleassa säässä pelataan kolmen vuoroparin jaksot. Ja nyt tämä ensimmäinen jakso siis päättyi Sotkamon Jymyn 6-2 voittoon. Ja lähdetäänpä sitten ottanut toiselle jaksolle. Ja jonkin verran siellä jotakin muutoksia on tullut. Minusta näyttäisi siltä, että Mansen lukkari on toinut tuosta loukkaantumisesta, mikä ensimmäisellä jaksolla oli. Ja on palannut lautasen ääreen, eli alkuperäinen järjestys on nyt sitten kokoonpano Mansella. Ja Sotkamo aloittaa sisältä Joona Kinnunen mailan varissa. Ja kovaa lyö Kinnunen tuonne kakkospuolelle. Hienosti on siellä kyllä tuo kakkospesävahti mukana tuossa pallossa. Ja oli kyllä hiikulla mennä läpäriksi Kinnunen kentälle. Ja numerolla 2 Atte Kuosmanen. Ja pienen laittaa Kuosmanen siihen etukentälle ja tuulen nopea Kinnunen on kakkosella. Kinnunenhan on tuossa 30 metrin kennotuksessa niin ainakin tällä kaudella niin pistellyt kovempaa kuin kukaan näistä Superjymyn miesten joukkueessa olevista ja tuon urheiluakatemian Sotkamon urheilulukion ja Huokatti Ruka urheiluakatemiankin kaikkien aikojen kovimman tuloksen mittauttanut, että nopea mies. Kuosmanen haavoittuu ja nyt lyömässä Ivari Vihanto. Ivari ohittaa siinä etukentän, laittaa pallon tuonne kolmoskopparille saakka maata pitkin. Näin etupesä täynnä ja lyömään numerolla 4 Jere Heikkinen. Pientä tuppinäpyä tarjoilee Heikkinen tuon kakkosrajaan ja vaikka siinä lukkari hyvin on mukana, niin sen verran pomppii tuo pallo ja että takavaihto saadaan aikaiseksi näin Kinnunen kolmosella Vihanto kakkosella. Ja sitten pistää Jere tuommoista erikoista maalyöntiä tuon keskelle. Sillä olisi ehkä ykkösellä kerennytkin, mutta tässä olikin merkki päällä ja ui, että sieltä sirvahtaa nyt kakkospolttajan räpylän alta pallo tuonne aina kakkoskopparille saakka ja näin Jymy avaa juoksutilinsä. Joona Kinnunen tuo Jymylle ensimmäisen juoksun ja Vihanto on kolmosella, Heikkinen itse ykkösellä ja nyt lyömässä Kasperi Vehkaaja numero 5, joka siirtelee tyylikkäällä koukkunäpillä Heikkisen kakkoselle.
lyö kovaa tuonne kakkospuolelle, se menee polttajalle kopiksi. Yksi lyönti on vielä vehkaojalla. Ja nyt lyö kopiksi, menee tuo koppi, pudotetaan näin pesät täyteen. Ja syntyvää ajolähtöä purkamaan numerolla 6 Samuel Huotari. Ensimmäisellä on aavistusmerkki päällä. Sillä irtoaa vihanto tuolta kolmoselta ja tuohon taktiseen väärään. Näin siitä ensimmäinen risti. Ja toisella siirtelee Huotari Heikkisen kolmoselle. Yksi lyönti on vielä Huotarilla jäljellä. Nostaa tuommoisen pienen sieven tuohon kopiksi tyrkylle. Se ei kuitenkaan mansille kelpaa. Koppi pudotetaan ja näin on pesä täynnä. Ja tätä ajolähtöä purkamaan numerolla 10 Aapo Korhonen. Korhonen lyö kovaa tuonne kakkospuolelle. Siinä on kuitenkin kakkospolttaja hyvin mukana. Kakkosvahti taitaa olla. Toinen nousee tuonne kopparien väliin. Taitaa mennä pitkäksi. Näin ollen viimeisen lyönnin varaan. Ja tämä ajolähdön purku. Matalaa tarjoilee lukkari. Ja tuo Korhosen lyönti kantaa kakkospuolelle, kakkoskopparille kopiksi. Näin kenttä tyhjenee haavoihin. Ja lyömään kentälle pyrkimään numero 7 Eero Heikkinen. Sotkamon kakkoskärki laittaa sinne kolmoskopparin suuntaan pysterillä palloa. Se menee kopiksi ja näin hänestä haavat. Ja etenijä jokeri Juuso Quick taitaa olla nyt pyrkimässä kentälle numero 11 kyllä. Juuso on Pyhäjärveltä, Pyhäsalmen kaupungista kotoisin ja ollut nyt täällä urheilulukiossa ja jymyn päädessä jo jonkun vuoden. Näin vapaataipaleen turvin Juuso Quick etenemään lyömään numerolla 8. Lenni Kankkunen. Syöttö on väärä, matala ja taisi mennä vähän ohikin. Laittaa Lenni pallon tuosta etukentän pelaajien ohi ja välistä. Näin on etupesä täynnä ja lyömään numerolla 9 Petteri Timonen. Petteri ensimmäinen on aavistuksen laiton tästä kakkosrajalta. Toinen jää kopiksi ykkösvahdille. Ja tähän taktiseen väärään reagoidaan ihan hyvin ja nyt on väärä ja toinen väärä näin vapaa taivaalla. Juuso Quickille ykkös-kolmos tilanteeksi muuttuu tämä.
pienen maapallon laittaa Timonen. Sillä ei kuitenkaan. Kakkonen kerkeä kakkoselle ja näin toinen risti. Hänestä. Ja lyhetkin alkavat pikkuhiljaa loppua. Nyt on 9 varsinaista jo käytetty ja Jokereistakin taitaa viimeinen olla nyt lyömässä. Eli numero 12 Konsta Karjalainen. Ellei siis synny juoksua tästä, niin Jyviltä loppuvat pelaajat tai lyöjät. Ja näin irtoaa Quick tuolta kotipesältä. Ja kolmoskoppari hakee tuon Karjalaisen lyönnin kopiksi. Näin siitä haavat. Ja näin on Jymy pelannut ensimmäisen sisävuoronsa, onnistui siinä yhden juoksun tekemään. Ja Tampere on palannut alkuperäisen kokoonpanoon. Numero 1 Teemu Koskela on lyömässä. Ja tämä lyönti kopiksi, sillä Koskela haavoittuu lyömään Aaro Sipilä. Ja vapaan taipaleen turvin Sipilä etenemään, häntä eteenpäin viemään Eetu Heiniluoma, numero 12. Ensimmäinen oli väärä ja nyt tämä on laiton. Joutuu Sipilä palaamaan takaisin. Puhdas tuppi näpi oli siinä kyseessä, mutta siinä lyönnissä oli hyvin Timonen mukana ja onnistuu polttamaan nyt Aaro Sipilän tuonne kakkoselle. Näin ensimmäinen risti taululle. Heiniluoma nyt sitten etenemään ja lyömässä Vili Huitti, numero 11. Ensimmäinen sinne vihannalle kopiksi, toinenkin sinne kolmospuolelle. Tämä oli hyvä mittainen lyönti, se putoaa sinne kolmosvahdin selän taakse kenttään. Ja näin on etupesä täynnä ja lyömään numerolla 3 Samu Hakanen. Oho, nyt tuli harha heitto. Siinä Heikkiseltä karkaa tuo pallo ja näin on. Eteni ja tulossa jo kovaa vauhtia kotiin. Tästä tulee Manselle avausjuoksu. Eli Eetu Heinäluoma tuo tämän harhaheiton turvin Mansen tasoihin. Yhteen. Ja Vili Huitti on kolmosella. Se taisi olla vasta Samu Hakasen ensimmäinen lyönti. Toinen kantaa vihannolle kopiksi. Hakanen käyttää tämän lyönnin, haavoittuu ykköselle lyömään numero 4 Matias Paananen. Syöttö on väärä. Kovaa lyö. Paananen sinne kääntää kolmosrajaan. Ja tämä lyönti kantaa vihannolle kopiksi.
Se koppi pudotetaan. Näin ykkös kolmos tilanteessa. Numero 5, Roope Rintala. Tämä Rintalan lyönti kolmospuolelta leveäksi. Ja tämä kantaa vihannolle kopiksi. Se pudotetaan. Ja näin pesät täyttyvät. Jimi laittaa Manselle painetta. Ja tätä syntyvää ajolähtöä purkamaan Varsinais-Suomen kasvatti Valtteri Virtanen. Tämä lyönti on laiton. Ja vääräkin on alla. Merkki päällä. Nyt tullaan kovaa sieltä kolmoselta. Jere Heikkiselle tuo pallo tulee ja Heikkinen polttaa huitin kotipesään. Näin siitä toinen risti. Ja viimeisellä Virtanen nostaa pallon korkeuksiin. Ja kenttä tyhjenee haavoihin. Ja kahden pallon tilanteessa tyhjälle kentälle pyrkii numerolla 6 Tiitus Tuuli. Ja Tuulen pallo nousee ja kantaa aina kakkoskoppari Kinnuselle saakka. Näin hänestä haavat lyömään numerolla 7 Niko Vesanko. Tämä lyönti on etulaiton. Oi, siinä Vesanko jäi turhaa odottelemaan tuota etenemistään. Ja siinä tulkitaan kuitenkin, että lukkari esti etenijää ja näin ollen vapaa taivaalla Vesangolle. Lyömään numero 8 Perttu Niskanen. Hyvän näköinen lyönti oli siinä Niskaselta tuonne kakkospuolelle ja näin on Vesanko kakkosella, Niskanen itse ykkösellä ja lyömään numero 9 Joakim Tuuli. Joakim Tuuli on vaan sen viimeinen lyöjä. Onnekkaasti pomppaa tuo pallo Kuosmasen räpylästä, mutta silti ehtii Atte tuon pomppivan pallon paikkaamaan kiinni, nappaamaan ja polttamaan sitten etenijän kolmoselle. Näin on ottelun toisella jaksolla pelattu ensimmäinen vuoropari ja molemmat joukkueet onnistuivat juoksunteossa kertaalleen. Näin tilanne 1-1. Ja numero ykköseen hän se jäi Sotkamon lyönnit ensimmäisen vuoron jälkeen. Niin kuin Mansellakin molemmat saivat koko kierroksen lyöjiä käytettyä. Siinä mielessäkin hyvin tasainen
oli tuo ensimmäinen vuoropari. Kolme vuoropariahan tässä tälläkin jaksolla varmastikin pelataan. Ja Joona Kinnunen lyömässä. Joona Pystari puhuu ja se putoaa sinne väliin. Nyt lipsahtaa kakkoskopparin räpylän alta. Ja Kinnunen kiertää tällä lyönnillä kunniaa. Näin siinä käy. Ja näin. Jää odottelemaan Joona sitten tuplajuoksun tekoa tuonne kolmoselle ja Atte Kuosmanen saattaa sitä pyrkiä toteuttamaan. Lyö kovaa sinne kakkospuolelle. Tämä riittää kentälle menoon. Ja lyömään nuorella kolme Iivari Vihanto. Aavistuksen on tuo Iivarin koukku leveä tästä ykkösrajasta. Atte ehtii kuitenkin hyvin palata pesään. Ja nyt uudestaan sama ja nyt se on siinä viivalla. Se oli millimetrin tarkka näpäytys nyt. Ei kuitenkaan uskaltanut mies itse vielä kentälle lähteä. Tämä on väärä. Väärän näköinen. Siihen kuitenkin Iivari nostaa koppia. Se koppi pudotetaan. Ja näin on pesät täynnä. Ja tätä syntyvää ajolähtöä purkamaan Remese Heikkinen. Katsotaanpas, olisiko Jeren Kumura nyt kunnossa. Tämä on matala. Jaha. Miten siinä kävi? Kyllä siinä. Kolmoselta irronnut Joona Kinnunen sitten kuitenkin palaa. Näin hänestä risti. Eli lentomerkki oli jälleen päällä tässä ensimmäisellä ja hienosti tuomaan sen lukkari sen aavisti. Jälleen kerran tarjoili tuota taktista väärää. Siihen ei Heikkinen yrityksestä huolimatta osunut ja siihen syntyi tuommoinen vähän erikoinen tilanne, jossa sitten ja yritti vielä kerätä takaisin ja Hilkulla oli, ettei ehtinyt. Ja nyt tuli harhaheitto tuonne kolmospesälle. Sillä karkaa Atte Kuosmanen nyt kotiin ja tuo Jymylle kolmannen juoksu. Ja näin, Vihanto kakkosella, Heikkinen ykkösellä lyömässä Kasperi Vehkaoja, jonka ensimmäinen on laiton. Toinen menee nyt sitten harakoille, kun pojat joutuvat palailemaan pesilleen. Mutta ei hätiä mitiä. Pallo varma Vehkaoja käyttää sitten viimeisen lyönnin. Varmasti taidolla katsotaan. Oi oi, aavistuksen etulaiton on tämä viimeinenkin näpiyritys ja näin Vehkaojasta nyt sitten toinen risti. Taululle kahden pallon tilanteessa, etupesät täynnä ja lyömään Samuel Huotari. Tuntuu osuvan tuo lukkarin polttoheitto aina tuonne pesällä olijan kakkospesällä. Sen jos väistäisin, niin siitähän voisi tulla harhaheittoja. Taas paljon hyvää. Hienosti ehti Vihanto palata kakkoselle. Taktisen väärän irroittamana. Siinä meinasi tulla kiire.
etulaitonta. Tämäkin tilanne. Nyt on kyllä vihantoa juoksutettu edestakaisin. Pitäisi olla juoksuhanat ainakin auki, jalat lämpöiset. Ja nyt se pallo jää valitettavasti siihen pelaajalle niin, ettei ole eteniellä mitään saumoja. Näin vihannosta kolmas palo tuonne kolmoselle. Ja kupkaan joukkue ainakaan ilmoita vaihtoja. Sen sijaan huomaan, että kolmos tuomari on jälleen vaihtunut, kun mulaiset ovat vaihtaneet Janin jälleen tuonne laikan varteen. Seurataanpa sitäkin työskentelyä sitten tarkkaan. Ja lyömässä numero 9 Joakim Tuuli aloittaa Mansen tämän toisen sisävuoron. Ja nyt onnistuu Tuuli tuossa kopin nostossaan. Se koppi vaan pudotetaan näinhän etenemään ja lyömään numero 1 Teemu Koskela. Koskela laittaa loistavan tuommoisen hidastetun pörjäisen tuohon etukentälle. Sillä Tuuli kakkoselle. Koskela lyö. Oli kovaa ja se pallo pyörii siitä aina Samuel Huotarin räpylän alta kolmoskopparille saakka. Näin etupesä täynnä ja lyömässä numero 2 Aaro Sipilä. Pidä laittaa tuonne kolmosrajaan, se menee leveäksi, laittomaksi. Luoksijat palaavat paikalleen. Taas pistetään kolmosrajaan kolmospuolelle. Kovaa, ei siitäkään sen kummempaa. Näin viimeinen lyönti. Nyt tarjoilee tämmöistä pientä. Oi oi, siinä nyt Sotkamo ulkokenttä avustaa. Oikein urakalla ja tilanteesta ei paloja. Sen sijaan pesät täynnä ja Manselle on syntymässä ajolähtö. Sitä purkamaan numerolla 3 Samu Hakanen. Ja vaihtopenkki kannustaa raivoisesti aivan oikein Hakasen ensimmäinen kolmospuolelta leveäksi. Toinen kakkospuolelle. Ja se putoaa kenttään, pomppaa siitä ja tästä tilanteesta riemastuttavasti Joakim Tuuli tuo Manselle toisen juoksun. Ja nyt tästä tilanteesta ei onnistu nyt. Sotkamon ulkokenttä pomppii pallo nyt räpylässä. Onko tässä nyt tämmöistä kylmyyden tuomaa kohmeutta nyt käsissä? Taas on pesät täynnä. Elikkä Samu Hakanen löi ja Joakim Tuuli toi tuon toisen lyönnin ja ajolähtötilanne jatkuu. Ja nyt on hienon näköinen lyönti. Ei ollut vaan merkattu eikä näköjään mailakaan tippunut. Tai sitten eteni ei muuten vaan lähtenyt. Olisi kyllä kiire tullutkin, sen verran hyvin oli Iivari Vihanto tuossa pallossa mukana, mutta tyylikäs välilyönti se oli. Tarjoili Matias Paananen. Ja nyt on merkki päällä, tämmöinen hidastettu etukentälle, siihen on Atte Kuosmosen helppo tulla vastaan ja hän ehtii polttaa Teemu Koskelan kotipesään. Siitä siis ensimmäinen risti. Ja nyt karkaa pallo sieltä kakkospuolelta tuonne maisemaan. Ja näin tulee Manselle ainakin yksi juoksu ja taitaapa tulla toinenkin juoksu. Hienoa. Näin on Manse. Kolmeen neljään. Manse tästä tilanteesta. Pelin tekee ja takapesät täynnä. Siinä oli Roope Rintalalta hieno sivallus ja nyt on lyömässä jo numero 6. Tiitus Tuuli.
Ja pesät ovat taas täynnä tätä syntyvää ajolähtöä purkamaan numerolla 10 Valtteri Virtanen. Ensimmäinen on etulaiton. Toinen nousee korkeuksiin. Siinä on Petteri Timonen räpylöineen vastassa. Ja viimeisellä lyö Valtteri. Valitettavasti menee laittomaksi tämä. Ja näin hänestä toinen risti. Toinen palo tästä tilanteesta. Mutta ajolähtötilanne jatkuu, että siinä mielessä. Hyvältä näyttää lisäjuoksujen tekemisen osalta. Mailan varressa Niko Vesanko. Kovaa lyö Vesanko kolmospuolelle, se menee leveäksi. Ja yksi lyönti on vielä Vesangolla. Kaksi ristiä, ei taida olla väärää alla. Ja niin siinä käy, että tähän väärää irtoaa eteniä tuolta kolmoselta ja siitä syntyy kolmas palo. Ja näin ollen vuoro vaihtuu. Näin on pelattu kaksi vuoroparia tässä ottelu toisella jaksolla ja Maanser riemastuttavasti onnistui tässä toisessa sisävuorossaan erinomaisesti, sai kolme juoksua tehtailtua ja siirtyi ottelussa 3-4 johtoon. Ja viimeiseen vuoropariin lähdettäessä sen kolmannen aloittavalle siis Sotkamon lyönnit aloittaa numero 7 Eero Heikkinen. Ja Eero nostaa palloa korkealle. Se koppi kelpaa. Näin Eerosta haavat. Ja nyt tyhjälle kentälle pyrkii numero 8 Lenni Kankkunen. Ja vapaa taipaleen turvin Kankkunen etenemään. Lyömässä numero 9 Petteri Timonen. Petteri nostaa palloa korkeuksiin. Ja tämä koppi kelpaa Manselle, näin kenttä tyhjenee haavoihin ja nyt ollaankin sitten Sotkamon kärjessä numerolla 1 Joona Kinnunen pyrkii kentälle. Kinnusen pysteri on ollut erinomaisen varma. Ja nyt laittaa hienosti sinne kakkosrajan tuntumaan. Enempi vaakamailla lyönnin. Olisiko ollut viistomailla lyönti. Ja mies etenemään lyömään Atte Kuosmanen. Atte pistää hienon näpin. Ohittaa siinä siepparin. Ja näin on etupesä täynnä. Lyömään numerolla 3 Iivari Vihanto. Syöttö on väärä. Syöttö asento kosiaan. Ja taas on nyt. Nyt syöttö on oikein. Ja pienen näpin laittaa Ivari siihen. Ja harha heitto siitä tilanteesta, polttotilanteesta. Ja sillä karkkaa Joona Kinnunen kotipesään. Tuo hymyille neljännen juoksu. Lyöjänä Ivari Vihanto, tuojana Joona Kinnunen, tai harha heitonhan jälkeenhän se tuli tuo juoksu. Mutta etupesä täynnä, Kuosmanen kakkosella, Vihanto ykkösellä lyömässä Jere Heikkinen. Yeah.
Ja yksi lyönti on Heikkisellä jäljellä. Kovasti hakenut sieltä kakkospuolelta puhkaisua. Ja nyt jättää taktisesti lyömättä. Se riittää. Tuulen nopea Kuosmanen ehtii, kun ehtiikin kolmoselle. Näin on pesät täynnä. Ja syntyvää ajolähtöä purkamaan numerolla 5 Kasperi Vehkä-Oja. Väärä. Väärän näköinen oli tuokin. Hieno on tuo Kasperin välilyönti ja sillä irtoaa Kuosmanen. Katsotaan, riittääkö kopparin käsi. Ei aivan riitä. Eikä onnistu Mansi tekemään takapaloakaan tästä tilanteesta. Näin ollen Jymy siirtyy 5-4 johtoon. Ja pesät täynnä. Ajolähtötilanne jatkuu ja lyömään Samuel Huotari. Ja Samuelin ensimmäinen tuohon etumiehen räpylään, siitä pomppii polttajalle. Väärä on tämä tähän taktisen väärään, ei nyt irtoa eteen. Ja nyt lyö Samuel hienon lyönnin tuonne, joka on tuon kolmospolttajan räpylään osuu sillä lailla, että siitä karkaa tuonne juoksurata alueelle. Ja näin on vihan on helppo tuoda Sotkamolle 6. juoksu. Mutta loistavaa työskentelyä jälleen kerran nuorelta Samuel Huotarilta. En edes muista, monesko lyöty juoksu oli tämä. Ajolähtötilanne jatkuu ja nyt mailan varressa Aapo Korhonen. Aapo Korhonenkin lyö kovaa sinne kolmospuolelle, pyrkii kääntämään, löytämään sieltä luukusta. Ja nyt nousee tämä merkattu lyönti kopiksi saakka ja näin Mire Heikkinen haavoittuu kotipesään. Yksi lyönti on jäljellä ja pesävälitän pitää ajolähtötilanteessa vaihtaa. Eli nyt Vehkä-Oja Huotari nämä vaihdot tekevät ja Korhonen nostaa hallitusti ohjeistetusti koppia tähän tilanteeseen, rauhoittaa. Ja nyt tyhjälle kentälle palottomassa tilanteessa pyrkimään toista kertaa. Numero 7 Eero Heikkinen ja nyt Vapaa-Taipaleen Turvi Heikkinen kentälle pääsee lyömään Lenni Kankkunen numero 8. Hienosti Lenni ohittaa siitä etumiehet ja nyt pomppii pallo tuolla mansilaistenkin räpylöissä ja näin ollen Heikkinen kakkoselle, Kankkunen ykköselle ja mailan varteen numero 9 Petteri Timonen. Ja toinen väärä. Sen seurauksena sitten Heikkinen Vapaa-Taipaleen Turvin kolmoselle. Yksi lyönti on vielä Timosella käytettävänä. Timonen nostaa pallon korkeuksiin. Ja niin siinä käy, että se kantaa aina laittomaksi saakka ja näin. Ensimmäinen palo. Ensimmäinen risti taululle. Heikkinen kolmosella, Kankkunen ykkösellä ja lyömään numero 1 Joona Kinnunen.
Rasmusen ensimmäinen lyönti kantaa kakkospuolelle kopparille kopiksi. Ja näin nostaa Jymy koppia. Koppi pudotetaan. Ja näin on syntymässä ajolähtö yhden palon tilanteessa ja sitä purkamaan numerolla 2 Atte Kuosmanen. Syöttö on matala. Nyt on merkki päällä. Sitten pistää maalyöntiä tuonne kakkospuolelle Atte Kuosmanen ja niin siinä vain käy, että Eero Heikkinen kirmaa Jymylle 7. juoksu. Ja myöskin takavaihto onnistuu Lenni Kankkunen 3:lle, Joona Kinnunen pysyy vielä 1:llä. Tällä 2 lyöntiä jäljellä. Okei, sieltä 3:lta tilaa. Ja nostaneen pistää pienen siihen etukentälle. Näin Kinnunen 2:lle, Atte itse 1:lle ja taas on syntymässä ajolähtö. Kankkunen 3:lla, Kinnunen 2:lla, Kuosmanen 1:lle ja lyömään numerolla 3 Iivari Vihanto. Iivari laittaa ensimmäisellään palloa tuonne 3:lle takanurkkaan. Se kantaa aina takaa laittomaksi saakka. Toinen nousee kakkospuolelle. Hienosti kakkoskopparin räpylän käyttö karkaa tuonne juoksuradolle ja nyt kiertää kyllä kenttä. Sieltä tulee ensin Kankkunen kotiin, sitten tulee Kinnunen kotiin, sitten tulee Kuosmanen kotiin ja Vihanto itse tekee kunniaa. Hetkinen, 4 juoksua. Ja näin siirtyy Jymy 11-4 johtoon. Ja lyömään Juuso Quick, numero 11. Vihanto jää odottelemaan sinne 3:lle kotiutusta ja tuplajuoksun tekoa. Lyömässä on Konsta Karjalainen numero 12. Konsta siirtelee Quickin 2:lle, takapesät on täynnä. Ja tämä kyllä riittäisi menemään kentälle, jos vain mies menee. Ja menee hän. Ja taas on pesät täynnä. Syntyvää ajolähtöä purkamaan Jeremise Heikkinen numerolla 4. Etumiehelle jää Heikkisen ensimmäinen. Toinen kakkospuolelle. Sekin pysäytetään ja yksi lyönti on vielä jäljellä. Tuleeko taktista väärää? Tämä on tullut aika hyvin, nyt ei tule. Ja maalyöntiä laittaa kakkospuolelle, menee kyllä ihan suoraan siinä. Kakkosvaarille tuo pallo ja näin Mansella helppo työ polttaa eteen ja kotipesään. Siitä toinen risti. Jymy kuitenkin onnistuu nuo takavaihdot tekemään ja Heikkinen itsekin 1:lle. Näin ajolähtötilanne jatkuu ja lyömässä on jo Kasperi Vehkaoja. Ja nyt on merkki päällä. Kasperi lyö tuonne pussaria 3:lle. Ja aika tiukka oli, mutta kyllä siellä Niko Tuikka näyttää, että pallo oli miestä nopeampi. Ja näin siitä 3. palo.
tuossa Jymyn. P-pojathan Petri Lindsbergin pelinjohdon alla viime kaudella voittivat sekä tämän P1 että P2 poikien sarjat, Suomen mestaruudet. Siitä kokoonpanosta aika paljon poikia vanheni ja siirtyy miesten peleihin, mutta näkin näiden harjoituspelien perusteella niin varsin vahva joukkue on jälkeellä tällekin kaudelle Jymyllä. Eetu Heiniluoma oli mailan varressa ja Heiniluoma on ykkösellä ja Vili Huitti numero 11 on nyt sitten Heiniluomaa eteenpäin saattelemassa. Kalle Kuosmanen, Konsta Kurikka muun muassa vanhenivat tästä P-poikien joukkueesta. He ovat miesten superin mukana. Sinästä vuoden A-tukin taisi olla sitä samaa ikäluokkaa. Ja näin on etupesä täynnä ja Niko Vesanko sitten lyömässä. Mutta tosiaan tähän Jymyn rosteriin tuli nyt sitten, siinä kyllä ei ihan huomannut. Jokaakohan tässä nyt joukkueet vähän kangistua kylmyydessä, kun tulee vähän tuommoisia virheitä, joita ei ehkä ihan tässä tämän ikäisten poikien peleissä monasti näe. Hieno koukkunäpi oli siihen kakkosrajaan. Siitä kuitenkin on Eero Heikkinen hyvin mukana tuossa koukkunäpissä ja onnistuu polttamaan Niko Vesangon tilanteesta. Ja näin ensimmäinen risti taululle. Takapesät on kuitenkin täynnä ja lyömässä Perttu Niskanen. Hyvin lyö Perttu tuonne kakkospuolelle ja kova lyönti, joka pomppaa siinä Heikkisen räpylässä sen verran, että sen lyönnin turvin karkaa Heiniluoma Eetu ja tuo Manselle viidennen juoksu. Ja Vili Huitti on kolmosella. Vesanko sitten itse ykkösellä ja anteeksi, täällä on Perttu Niskanen. Perttu Niskanen on ykkösellä ja lyömässä onkin jo Joakim Tuuli, numero 9. Ja Tuuli nostaa koppia. Minä luulen, että tämä koppi pudotetaan. Näin tehdään. Ja on syntymässä ajolähtö ja sitä purkamaan todennäköisesti Valtteri Virtanen, numero 10. Katsotaan. Kyllä vain. Ja tämä ensimmäinen syöttö on väärä. Toinen kantaa Ivari Vihannolle kopiksi. Olipas se melkoinen venytys. Sen kopin aikana oli tuosta ykköspesältä Joakim Tuuli irti ja hän yritti sitten kerätä tuonne kakkoselle, mutta ei aivan ehtinyt. Näin hänestä syntyi palo. Ja nyt on merkki päällä. Ja nyt tullaan sinne Huotarille. Tuo pallo tulee. Sen verran pomppaa pallo nyt siinä räpylässä, että sieltä Vili Huitti tuo Manselle kuudennen juoksu. Ihan hyvässä vauhdissa. Kaksi paloa on kyllä jo alla, mutta näin on saanut kuitenkin Manse aikaiseksi näitä. Tuo viimeinen Valtteri Virtasen lyönti kopiksi ja näin kenttä tyhjenee haavoihin. Ja ellen mä aivan väärin näe, niin täällä kuitenkin vähän kirkastuu tämä keli. Valon määrä on lisääntynyt, ehkä se on vain väliaikaista. Nyt on kuitenkin lyömässä Maansen kärki, numero 1 Teemu Koskela. Ja Koskela pistää pienen tuohon etukentälle, se riittää mies etenemään. Lyömään numero 2 Aaro Sipilä.
Niin, tuosta Jymyn tämän vuoden joukkueesta vielä mainitaan, että Joona Kinnunen ja Atte Kuosmanenhan ovat tulleet sitten tälle vuodelle takaisin tänne Sotkamoon. Ovat mukana myöskin tuossa miesten superiringissä ja tuovat ovat erinomaisia vahvistuksia tietysti tähän P-poikien joukkueeseen myös. Tästä P-poikien ringistä miesten superia on ainakin harjoituskaudella käynyt pelaamassa useampi poika Joonan Aten lisäksi myös Aleksanteri Huotari. Tietysti Aapo Komulainen, joka tänään ei lukkaroi. Ja Ivari Vihan toki on käynyt pari harkkapeliä pelaamassa. Nyt olipa hilkulla tuo sieltä kolmostuomari Komulainen näyttää, että tuo hieno rajalyöntileikkuri ei se niin olisi laiton. Näin ei siitä sen enempää. Ja tuossa pallossa on Atte Kuosmanen hienosti mukana ja polttaa etenijän tuohon ykköselle ja näin siitä kolmas palo. Näin on tämä ottelu päättynyt. Sen toisen jakson Jymy vie juoksuin 11-6. Kaiken kaikkiaan erinomaisen mukavaa, että saatiin nämä ulkopelit käyntiin tämän viikonlopun aikana. Ja mukavia pelejä ja mukavaa vastusta tarjosi minusta sekä Manse että sitten Napapiirin pojat sekä tänään että eilen. Ja näitähän tässä soisi päästävän näkemään enemmänkin näitä pelejä nyt sitten, kun kevät etenee. Ensi viikon lauantaina täällä pelataan täällä Hiukassa miesten superpesiksen harjoitusottelu. Sotkamon Jymy ja Kempele tulee vieraaksi. Kello 15 ja Kainuun Sanomat striimaa senkin, eli jatkakaa tilaustanne, hyvät ihmiset. Myös 4.5. tiistaina on Suomen sarjan ottelu tulee Kajaanista ja sekikö striimataan. Aivan loistavaa. Näin sitä alkaa pesäpalloa tulla tälle keväälle ja sehän on hienoa. Ei muuta kuin pysytään kanavilla ja pysytään terveinä ja kun korona hellittää, niin täytetään taas pesiskatsomot ja nautitaan pesiksestä. Kiitoksia minun puolestani ja kuulemiin näkemiin.